hyvää päivää. Eli nyt meillä on tällainen kompressorikäyttöinen pumpattavan SUP-suplaudan täyttöventtiili. Eli meillä on tarkkuusventtiili, meillä on ruuvi, ruuvista voidaan säätää haluttava paine. Ready ja starboardin laudussa se on 20 psi, eli pannaan tuohon 20 psi ja lukitaan sen, niin ei tule ylipainetta. Sen jälkeen otetaan täyttöletku. Varmistetaan, täällä on pikkusen painetta aikaisemmin, varmistetaan tuo venttiili oikein, jotta se ei tyhjene. Sitten kun poistetaan täyttöletku, kiinnitetään täyttöletku, avataan venttiili. Ja kompressorin kapasiteetista riippuu, että kauanko menee. Yleensä menee tuollainen minuutista 3 minuuttiin per yksi lauta, niin lauta on täynnä. Nyt meillä on tuollainen pienehkö kompressori, niin tässä menee semmonen vähän vajaa 3 minuuttia. Niin täällä on 20 psi. Me oltiin hieman esitäytetty tuota lautaa, josta johtuen, niin nyt kestää pikkusen vähemmän aikaa kuin muuten menisi. Et se mikä hyvä puoli tässä venttiilissä on, niin tästä pysähtyy automaattisesti tuohon 20 psi, eli tällä ei voi vahingoittaa tuota lautaa missään tapauksessa. No niin, siellä on nyt on 20, eli tuo neula pysähtyy tuohon ja se ei nouse enää tuosta ylöspäin, vaikka me pidetään sitä tuossa kuinka kauan kiinni. Ja nyt voidaan vaan sulkea venttiili ja lauta on valmis käytettäväksi.